Nimeni on Juha Mieto, on kotoisin Kurikasta ja mua tituleerataan Mietaan Jussiksi. Mä oon Rosa-Maria Ryyti, 22-vuotias Helsingistä ja on 2015 vuoden Miss Suomi. No haasteellisinta on varmaan se, että mä en tosiaan hiihtänyt about kolmosluokan jälkeen. Et varmaan kerran ollut sukset sen jälkeen jalassa. Että se, että Juha Mieto opettaa mua perinteisessä hiihdossa, niin sehän on kunnia-asia. Et se on paras opettaja siihen lajiin, mitä voi olla. Kun perskannekat mukavasti vävähtelöä kuule siinä, niin tulo oikeaoppisesti perinteistä hiihtoa. Mä muistan, kun hiihdettiin tuolla porukalla, niin katsottiin, kun toinen meni siellä, niin kuule, kun jalka meni tuonne, teki tällaisen liikkeen, perskannikat oikein välähti tällä lailla, tiesi, jotta kuule kunnossa ollaan. Sitten tulo perinteistä. Ja tässä on tähän työntäjä. No. Se on semmoinen tosi sympaattinen nallekarhu, iso, joka sanoo kyllä aina suoraan, mitä se ajattelee. Tämä mannekiini, Rosa, hän on kuitenkin lapsena hiihtänyt. Niin hänhän hallitti sen erinomaisesti oikein. Meidän takapuolelle lentää katteli sen meininkin. Kato, se menee kuule tuossa kuule monta potkua menee niin pirun hienosti tuo perinteistä hiihtoa. Ihan rehellinen totuus on näin. Kyllä. Kuollaan täällä Kainuussa ja Raatteen tie on tuossa ihan kivellä heittäen. Niin siellähän nimenomaan hiihdettiin kukaan perinteistä hiihtoa. Silloin vastapuoli ei osannutkaan sillä lailla hiihtää, jos silloin vain olisi luistelutyylillä menty eikä hallittu perinteistä riekonaalihiihtoa, niin meidän olisi käynyt käläpäteen.